Joo, eli terve vaan kaikille jälleen. Ja niin kuin näkyy, niin Mazdasta on saatu kitti ja hiontahommat vihdoin ja viimein valmiiksi. Ja sitä on alettu jo tässä pikkasen teippailemaan maalausta varten. Sitä on pikkasen vielä jäljellä. Mutta tämän jakson aikana tosiaan olisi nyt tarkoitus saada sitten tähän autoon uutta maalia pintaan. Sekä sitten näihin muoviosiin, mitä täällä on. Täällä on maskia ja listat on siinä ja sitten peilit kans siinä. Ja mulla on tosiaan tää talli nyt täällä lämmössä. Mulla on tuolla lämmitin. Ja olisi tarkoitus saada nostettua tallin lämpötila johonkin ainakin 20 asteeseen. Niin ja tosiaan mulla täällä tämä ovi on kaas nyt valmis, missä oli niitä murtojälkiä aiemmin. Niin se on kaas nyt suoristettu ja se on sileänä siinä. Mutta pikkasen vielä teippaamista jäljellä ja sen jälkeen sitten luovutetaan auto maalattavaksi. Okei, eli nyt on saatu sitten tähän autoon uusi kiiltävä maalipinta ja niin kuin näkyy, niin tää on nyt tässä yön läpi kuivanut. Ja tosiaan auto nyt on sitten ulkoisesti kaikki osat on maalattu ja ne on valmiita. Ja nyt tosiaan sitten vielä viimeistelyjä tänne, niin mä tosiaan nyt aion sitten pistää kotelosuoja-aineet tänne ovien sisään. Mä niitä ja ruiskuttelin tänne kaariin, että siellä on jo valmiiksi kotelonsuoja-aineet ja tosiaan sen jälkeen, kun on saatu tonne sitten kotelonsuoja-aineet, niin mä teippaan nämä kiinni ja pistän verhoilut kiinni. Ja sen jälkeen sitten alan kasailemaan puskureita tänne autoon ja kaikkia muuta spoileria ja tällaista, mitä tähän autoon nyt kuuluukin. Ja okei, eli niin kuin näkyy, niin nyt tää Mazda on viimein maalattu ja täytyy kyllä myöntää, että näyttää aivan loistavalta tää uusi maalipinta tässä, kun kaikki kiiltää niin hienosti ja mä oon tähän tosiaan nämä puskurit jo kasannut ja valot ja nämä etusäleikön ja peilit mä kans pistin jo tänne kiinni ja lähes kaikki osat tähän on jo kiinnitelty. Merkitkin on täällä jo kiinni, mutta tosiaan muutamia osia vielä uupuu. Niin kuin näkyy, niin täällä katolla on tää spoileri. Se on jo maalattu kans. Se pitäisi kiinnittää tähän. Sitten mulla on tää toinen spoileri täällä kaiken romun keskellä. Se on valitettavasti vielä keske, että sitä pitää vielä hioa pikkusen. Ja tosiaan kun tää on kumispoileri, niin siihen pitää lisätä sitten vielä pohjustusaine, joten sen takia sitä ei maalattukaan samalla kertaa tämän auton kanssa. Ja tosiaan tänne pitäisi lisäillä sitten vielä näitä roiskeläppiä. Niitä en ole laittanut vielä mihinkään nurkkaan kiinni. Sitten täältä autosta puuttuu kylkilistat. Ja kylkilistat on tosiaan jo maalattu. Ja ne on täällä. Ja sitten täällä on mulla tämä 3M 2,5 teippi ja se tulee sitten näihin listoihin, pysyy hyvin kiinni. Ja sitten mä ostin vielä tällaisen suojakalvon näihin kynnyksiin. Ihan vaan sen takia, että mä en sitten halua, että kynnykset on täynnä pieniä jälkiä, kun aina sattuu pikkusen se jalka hipasemaan vahingossa sitä kynnystän, kun sä sinne autoon astut. Sitten sisusta on jo melkein kasattu, mutta niin kuin näkyy, niin kuskinpenkki nyt ei ole ihan niin kuin sen pitäisi. Mutta muut penkit ovat jo paikoillaan. Täällä on kojelautakin hieman likainen. Nää mun pitäisi pyyhkiä oikein kunnolla. Täällä on kauhia likakerrospölyä tämän remontin jäljiltä. Takapenkkikin on pistetty jo paikoilleen. Hattuhylly tosin puuttuu. Se mun pitäisi vielä pistää kiinni. Ja tosiaan tää kattoluukun aurinkolippakin on tähän jo pistetty.
Sekin on pesty ja kaikki osat, mitä tähän autoon on nyt pistetty kiinni, niin ne on pesty valmiiksi. Mitä nyt sitten vielä muuta? Niin nämä renkaat mun pitäisi tosiaan vaihtaa. Nämä on niin vanhat ja hapertuneet renkaat, niin mulla on niihin vähäsen paremmat renkaat, eikä läheskään näin vanhat renkaat, niin mun pitää ne niihin vaihtaa. Ja sitten mulla on näihin vanteiden keskelle hommattu tällaiset pienet Mazdan pölykapselit. Nämä mä tosiaan löysin netistä ja ostin ne sieltä sitten välittömästi itselle, kun ne löysin sieltä. Ja täällä tosiaan alkaa olemaan siis kaikki jo kiinni, keskikonsoli on kiinni ja kaikki muoviosat, mitä sinne tarvii. Ja tästä nyt vähän näkee vielä paremmin tätä sisustaa. Tästä tulee sitten oikein vielä kunnon esittelyvideo, kun tää on saatu valmiiksi. Nää ovipahvit kans aivan älyttömästi pölyä. Nää pitää kyllä pyyhkiä oikein hyvin. Ja sitten mä nämä ovien alareunat kans korjasin. Täältä on hiekka puhallettu ja sen jälkeen sitten pistetty ruosteenestomaali, sen jälkeen sitten vielä värikoodispray ja sitten tonne uusi tiivistysliima ja kotelonsuoja-aineet. Mutta tosiaan, niin nyt mä tosiaan alan puran tästä tämän pienen muovilistan. Sen jälkeen sitten pistän tänne se muovikalvon kiinni, jonka mä tuossa aiemmin näytin, ettei sitten tuo niitä narmuja tonne. Sitten nämä listat pitää jossain vaiheessa laittaa ja ne roiskeläpät. Mutta ihan aluksi mä tosiaan alan tekemään sitä, että mä pesen tämän sisustan aivan täysin. Nimittäin tää on kyllä surullisen näköinen suoraan sanottuna, että kun täällä on kaikki penkit puhtaita ja lattiamatot todella puhtaat, niin sitten nämä kaikki osat, mitkä täällä on remontin aikana ollut kiinni, niin ne on aivan törkeän värisiä, kun niihin on täältä valkoista hiomapölyä ja kittipölyä mennyt aivan liikaa.